Heippa kaikki ja tervetuloa Kaunoistupen YouTube-kanavalle. Mä oon Nella Tönnroos ja tällä videolla mä tuun kertomaan, miten tehdään meikistä pitkäkestoinen. Ensimmäinen vinkki on, että muistaa kosteuttaa sen ihon huolella, koska muuten se meikki ei levity siihen päälle nätisti. Kuiva iho myöskin imee sitä meikkiä itteensä ihan niin kuin semmoinen kuiva sieni, joten kannattaa pitää ehdottomasti huolta, että iho on hyvin kosteutettu. Ja levitä kosteusvoide tuohon iholle ja silmänympärysalueelle runsaasti ja myöskin hyvissä ajoin ennen sitä meikin levittämistä, jotta se ehtii imeytyä kunnolla. Kannattaa myös laittaa huuliin huulirasvaa tässä vaiheessa, jotta se ehtii imeytyä huuliin tarpeeksi kauan tuossa sillä aikaa, kun laitetaan muuta meikkiä kasvoille. Seuraava vaihe on meikin pohjustus, ja se miksi me tehdään tää, niin tää totta kai lisää sitä meikin kestoa. Tää myöskin luo semmosen tavallaan semmosen kalvon ihon ja meikin välille, jolloin se suojaa omaa ihoa. Meikin pohjustustuotteet myöskin tasoittaa sitä ihoa, jolloin se meikki levittyy kauniimmin ja niin kun tasaisemmin siihen päälle. Pohjustuksia on erilaisia, niin tässäkin mä yhdistin tuommoista vähän niin kuin sitä ihon pintaa tasoittavaa ja sitten myöskin tuommoista laitoin sitten päälle semmoista, joka täyttää noita ihohuokosia ja häivyttää niitä. Sen jälkeen otetaan toi meikkivoide ja katsotaan se sävy, katsotaan että se mätsää sinne meidän kaulan alueelle. Sen jälkeen mä levitän meikkivoidetta tonne kaikkialle mun kasvoihin ja levitän tuommoisen ohuen kerroksen sitten meikkisiveltimellä. Ja mun mielestä kannattaa käyttää tämmöistä ohutta kerrostettavaa tuotetta, eli ensin levittää yksi kerros, sen jälkeen peiteaineella peittää näpyt ja tummat silmänauset, ja tämän jälkeen lisää meikkivoidetta kevyesti niihin kohtiin, joihin tarvitsee vielä lisää peittävyyttä. Meikin kestoa lisää voidemaisten ja puuterimaisten tuotteiden kerrostaminen, joten kannattaa käyttää siis voidemaista poskipunaa puutereiden alla. Mutta jos ei ole voidemaista poskipunaa, niin myöskin huulipuna käy tosi hyvin, niin kuin mä käytin tässä. Niin sitä ensin levittää siitä hylsystä suoraan iholle ja sitten siveltimellä häivyttää huolellisesti. Kulmakarvameikkiin saadaan lisää kestoa, että ensin laitetaan tuommoista läpinäkyvää vahaa, jotta ne kulmakarvat pysyy oikeassa suunnassa, jonka jälkeen sitten harjataan ne vielä sinne samaan suuntaan ja sen jälkeen geelimäisellä kulmavärillä täytetään ja meikataan ne kulmat siihen haluttuun muotoon. Ja toi geelimäinen kulmaväri kestää usein pidempään ja se on myöskin veden kestävä, niin se niin kuin pysyy paremmin paikallaan. Sitten sen jälkeen laitetaan vielä lopuksi kulmakarvageeliä. Se antaa niille karvoille pikkasen väriä ja pitää huolta, että ne karvat pysyy kaikki samassa suunnassa oikeilla paikoillaan. Sitten silmämeikin pohjustuksessa niin ykkösjuttu on nämä silmämeikin pohjustustuotteet. Ne lisää kestoa sille silmämeikille ja helpottaa luomivärien levittämistä. Ja ne värit näkyy oikein sävyisinä ja häivyttyy kauniimmin. Sitten jos haluaa niinku vielä niinku pitkäkestoisemman meikin, niin sitten voi käyttää myöskin voidemaisia luomivärejä siellä noiden puuterimaisten luomivärien pohjalla. Sen jälkeen kiinnitetään toi meikki kevyesti puuterisiveltimellä painaen ja mä käytän erilaista puuteria tuossa silmien alla, jotta mä saan vähän tuommoista niin kun kirkkautta siihen ilmeeseen ja sitten niin kun loppunaamassa mä käytän ihan tuommoista väritöntä irtopuuteria.
Sitten mä laitan tuota puuterimaista poskipunaa, ja sit koska siellä pohjalla on se voidemainen poskipuna, niin nyt sit nää kestää tosi pitkään. Sitten kiinnitetään toi pohjameikki tämmöisellä niin kuin meikin kiinnityssuihkeella, tai tässä tapauksessa mä käytän tuommoista lähdevettä. Sitten siirrytäänkin huuliin ja pyyhitään ensin ylimääräinen huulirasva pois. Tämän jälkeen otetaan huulenrajauskynä, jolla rajataan huulet ja noin huulen rajat, ja sitten myöskin väritetään se koko huuli. Näin se huulimeikki kestää paljon kauemmin. Sen jälkeen otetaan se huulipuna ja levitetään se sitten tommosella huulipuna siveltimellä, niin saadaan mahdollisimman tarkkaa ja tasasta jälkeä. Tämän jälkeen otetaan kasvopaperia, sitten jaetaan se kahtia ja blotataan, eli siis haukataan tuota paperia. Tämän jälkeen laitetaan se paperi vielä meidän huulia vasten ja puuteroidaan noi huulet kevyesti ton paperin läpi. Ja sitten tämän jälkeen levitetään vielä kerros tuota huulipunaa. Ja näin tämä huulipuna tai huulimeikki kestää myös mahdollisimman pitkään. Ja nyt on meikki valmis. Toivon tosi paljon, että näistä vinkkeistä oli teille hyötyä. Jos tykkäsit tästä, niin muista jättää videolle peukkuja ja palautetta. Ja muista ehdottomasti tsekata myöskin kaikki mun linkit tuosta videon alapuolelta infoboksista. Kiitos oikein paljon, että katsoit tämän videon. Ja mä toivon, että sulla on ihan superhauskaa uuden vuoden vietoissa. Kaunis Tube kiittää tästä vuodesta ja toivottaa aivan upeaa, ihanaa ja onnistunutta vuotta 2016. Moi moi!